Rahapelaamisessa on tärkeää, että se pysyy hallinnassa. Seuraavaksi esittelemme 5 hyvää vinkkiä, jolla voi pysähtyä miettimään omaa tai läheisen pelaamista, jotta se pysyisi ilon puolella. Kun tunnistaudut ennen pelaamista, saat käyttöösi kattavammat keinot pelaamisen seurantaan ja maltilliseen pelaamiseen. Aseta itsellesi ja pelikassallesi sopivat rajat. Pelaaminen on parhaimmillaan hauskaa ja iloista ajanvietettä. Jos näin ei ole, kannattaa omaa pelitapaa muuttaa. Jos läheinen huomauttaa pelaamisesta, pysähdy ja pidä tuumaustaukoa. Haasteet pelaamisessa koskettavat aina myös läheisiä. Jos pelaaminen huolettaa, osoitteesta veikkaus.fi löydät tukea pelaajille ja heidän läheisilleen. Näiden hyvien vinkkien avulla jokainen voi tarkastella omaa tai läheisen pelaamista.